Tässä on Maija Mustonen, tanssi- ja esitystaiteilija. Ja tässä on Heidi Masalin. Heidi on tanssitaiteilija ja koreografi. Ja me ollaan tekemässä Dekalogi-esityssarjaa. Ja aiheena on siis 10 käskyä ja se toteutuu kaupunkivaelluksen muodossa. Ja me ollaan kutsuttu tähän itsemme lisäksi 8 tanssitaiteilijaa. Ja sitten heidän kesken on arvottu siis nämä käskyt, että jokaisille on tullut yksi käsky. Ja nämä taiteilijat on siis Heikki Mäntymaa. Sitten on Carl Kniff. Niina Viitamäki. Ja Leena Gustafsson. Reijo Kela. Anna-Maija Terävä. Tuovi Rantanen. Ja Leila Korkia. Joo. Ja siis tarkoituksena on, että yleisö vaeltaa tämän reitin ja näkee nämä 10 erilaista esitystä sitten ja näin. Mennään käskyltä käskyllä. Joo. Mun käsky on tää, että älä himoitse lähimmäisessä karjaa tai mitään hänen omaansa. Eli viimeinen käsky, 10. käsky. Ja tää on jaettu tää tila sillä lailla, että meillä on niinku jokaisella käskyllä on omat paikat. Se menee kronologisesti. Eli tää on sitä vika-aluetta. Se minkä takia mä oon tän tunnelin valinnut on, että mä halusin, että tää oma kohta liikkuu, että se ei jää paikalleen, niin kun, että ihmiset ei pysähdy ja katso, että tässä se nyt on ja sitten jatkaa eteenpäin, vaan mä ajattelin, että myös koska tää on vika, että se vähän niinku saattaisi yleisön loppuun. Ja sitten kun tässä on tää tunneli ja sitten kun tuollakin on se tunneli, niin sitten mä ajattelen tällaista ehkä arkkitehtuurillisista syistä, mutta ehkä myös jotenkin peilaan tässä jotain asiaa ja sitten tulee joku vastaus sitten tuolla toisessa tunnelissa siihen, että miten sitä käskyä käsittelee sitten. No ainakin mulla on aika silleen jännittyneet fiilikset, koska tää on niin toisaalta yksinkertainen konsepti, että jokainen tekee omansa ja sit vaan kävellään se läpi. Mutta sitten, niin kun, että minkälainen kakku, kun on näin monta, niin se on vähän jännittää. No, siis mä oon aika stressaantunut kanssa, mutta mäkin luotan siihen, että sit tässä on niin paljon muuttuvaista pikkuosaa, että meidän täytyy kaikki olla aika joustavia ja että se ei tule olemaan mikään niin staattinen teos, joka pysyy joka kerta samana vaan. Niin. Kiinnostunut. Mutta tiedät, katsoinko mä niinku sua vai mua, sua? Mua. Joo. No niin, nyt tuli. Mä en tiedä, mitä mä katoin tässä, kun mä selityin. Mä niin kuin tälleen harhailin, niin mulla on joku portoilija. Niin.